Katja Syrjäahon kirjoittama Meidän koulu. Mikä nyt on? Siinä on taas. Lyijykynät rapisevat. Konseptipaperit sikin sokin pulpetilla. Kysymysten kakofonia täyttää luokan. Miten se oli? Kuka? Ja missä? Ja ennen kaikkea, miksi? Osaanko? Ymmärränkö? Uskallanko? Ponin häntä heilahtaa oven suussa. Tennari naputtaa lattiaan. Kännykkä piippaa. Takarivissä pipo painuu syvemmälle päähän. Pysyvät ajatukset paremmin sen alla. Samaan aikaan toisaalla, tässä samassa Moolokin kidassa, miettii opettaja omaa työtään. Ei ole ihme lapsia, ei ihme aikuisia. On vain luottamus siihen, kuinka me osaamme. Me ymmärrämme ja me uskallamme. Jos emme yksin, niin yhdessä. Onnistumisen ilo ottaa epävarmuuden melankolia kädestä. Vakava aikuinen intoutuu kepeään ruutuhyppelyyn. Ja huoleton nuori ottaa vasteen uudet saappaat. Meidän koulu, josta lähdettyämme emme koskaan poistu kokonaan. Meidän koulu, matka täynnä siipiä, unelmia ja rohkeutta.